No niin, se on keskiviikkopäivä. Nyt lähdetään viemään pyykkejä. Vittu. Viedään pyykit. Sitten mä lähden salille. Reenaamaan Peppua. Lähden reenaamaan Peppua, vittu. Mä otan 100 selfieitä siellä. Perkele. Perkele. No eipä pestäkään vielä pyykkiä, sillä on jonkun pyykit vittu konnessa, saatana nyt. Lähettäpä se jumpalle ja käypä sen jälkeen uudestaan kahtumassa, että pyykkihommia. Roska keliä pitää nyt. Alkaa lumeet sulamaan helvetti. Ulvila surma melko tappas, kun sitä miettii näin. Niin tänään kuuntelin netistä se hätäpuhelu. YouTubestahan tuo tuntuu löytyvän, niin kokonaisuudessaan se hätäpuhelu. Niin siinä on siinä hätäpuhelussa semmosia kohtia kyllä, mitkä laittaa kyllä vähän mietityttämään, että mitenköhän tuo meni. Se kun ruppee siinä kesken puhelun kuulumaan se ukon vaikerointi. Se ukon mölinä sieltä. Mölinä sitä taustalta, niin... Niin se on ihan niinku se... Ihan niinku se Auer yllätty siinä. Yllätty siinä, että perkele, sehän on hengissä ja siinähän se tulloo sitten... Sehän häviää se Aaver, se lähtee helvettiin. Minuutin. Vai jo minuutin ajaa se tyttö tullut siihen puhelimeen, se lapsi. Ja se käy siinä jossa siellä. Lähtikö se sitä ukkoa mukaan kaatumaan, niin... Sitten kun se tullut pois, niin... Sen jälkeen ennen se ukon mölinätä kuuluu. Niin käypkö se tosiaan saatana siinä välissä niin antamassa viimeiset lyönnit, viimeiset niinku käypkö se tosiaan siinä välissä niin lyömässä jolla ohtaan sitä ukkoa, että vaikkei sanna. Perkele on kun ei Suomessa suoha tuommoista selvitettyä, että mulla seisoo taas kyrpää. La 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 la. On kyrpä taas pystyssä. Minä en ole savolainen. Siinä on joku vitu vanha sukunimi vieläkin. Siinäpä on. Hello! Black Merge, what are you doing? What are you doing? Jees. Tätti is homenaa. Jees. Pappa on kotona. Nyt on pappa kotona. Nyt on tiskattu tiellä ja näin nikkäsi. Pyykkiä on tänne ollut vähän semmonen oikee siivuus päällä. Laitettepas mustalle murjonelle tuosta vähän purtavata. No istu. Ei. Me ei oteta ilman luppa. Otetaan ihan rauhassa lupaa. Ihan rauhassa otetta. Sitten kun minä sanon, että
Ole hyvä. Noi. Siellä, kato ottamassa. Sieltä se alkaa uppomaan kohti jäätä, kuule. Sieltä se tavara vaan männöö kuilusta alas. Otetaan pyykki ja tuosta nyt kuivumaan. Vittu, tää oli tänään paskata, kun se ärsyttävää ukko, vittu. Se on siinä minun eessä, niin... Se rupes hirmu arpomisen piti siinä nyt, kun se rupes maksamaan niitä ostoksia. Ostoksia. Ensin kysy, että paljonko nämä maksaa. Sitten myyjä sanoo hinnat. Sitten se kaivel sitä rahapussista. Rahapussista kaivel rahaa ja sitten se kysyi tuas uudestaan paljonko maksaa. Meinasin sanoa, että vittu, siinähän se on se vitun kone sinun eessä, saatana, että katso sitä ruuvusta, vitun urpo. Kysyi monta kertaa, paljonko maksaa, ja sitten kaveri ensin laittoi seteeni siihen, sitten se kaveri ottaa kolikoita. Vittu, se kysyi, paljonko maksaa, varmaan 10 kertaa. Ja Sitten se sanoi, että voipa hän kortilla maksaa loput. Joo, voit maksaa. Sitten se aloitteli kyselemään, että onko varmasti kaikki tarjoukset nyt. Kaikki tarjoukset laitettu siihen. Kun osa on punalappusia, onko muistettu kaikki tarjoukset? On muistettu. Sitten se kysyi tuossa. Paljonko tämä loppu nyt osa maksaa tällä kortilla? Oi vittu. Niitä on kaikenlaista saatanan kulukijat. Vittu, 2 vuotta sinä kassalla arppu nyt, perkele. Vittu. Tehnyt mie lyö sillä kassakonnella piehä, että vittu, näin paljon maksaa saatan. Mutta eipä tuu minua haettua. Siitä huolimatta pottu se vaan porskuttaa ja runkkarit vinisse. Joo, eiköhän sinä ruppe tämän päivän juttuja olemaan jo videolla tarpeeksi. Nyt mulle tullut uudet introt sitten. 2015 tullut intro uusi ja sitten outro kansa. Outrosta tullut vähän yksinkertaisempi, mutta introssa on todennäköisesti animaatiota. Että tämä tekee ihan ammattimies, ihan ammattilainen, joka tekee työkseen kaikkea tämmöisiä graafisia juttuja tuommoisia. Niin. Tämä nykyinen nyt on semmoinen, että siinä on teksti, että nyt tähän uuteen tullaan sitten tullaan vähän uniikimpi tuossa ja näin. Ja sitten piässä jo tuossa joku itkemme, että niin tämmöistä intro, vittu, miksi tämmöinen intro on? No vittu, siksi että minä sanon. Siksi, että sinä pääset valittamaan. Siksi, että sinun persereikään menee hiekkaan. Siksi. Vittu, siksi. Se on vittu, hei!